Howdy ho! Kultajätket Janssoni, moro moro. Tämän päivän agendana nyt sitten on oikeastaan vaan rännitellä tuossa ne mitä ollaan läjitetty ja sitten pistetään vehkeet siellä teloille sillä, että ne olisi apaattiarrallaan valmiina sitten meille ensi kertaa varten ja katsotaan mitä siellä sitten on ja luonnollisesti varmaan sitten vaskataan jo tuossa paikan päällä, että nyt kun meillä nämä fasiliteetit on sen verran hyvät, että pystyy rauhassa sitten loppurikasteenkin tarkistamaan, niin joo, pitemmittä puhetta, niin lähdetään työmaalle. Jäätän on marasvahvuus loppuu kesken. Niin ja joo, siihen lapetaan nyt sitten samaa kyytiä kuin Uutta. niin. Tää on vähän hankala tietysti. Ilman käsiä. Vähän ylös nostaa. Niin. Tämä minä olen tehnyt noita niin sanottuja claim jumpereita varten, että kun ne tänne eksyy, niin tässä on paino jalkoihin. Ylhäältä kiinni ja tuolta. Joo, oikein. Siinä saattaa olla vähän syvää. Niin. Ei voi sen sinne laittaa, kun mulla on nämä pornokumpparit on. Ois siinä Artsilla vähän tehnyt ehkä tiukkaa kumpparia. Olis varmaan. Hyväksi meni. Minäpä menen tuohon väliin juhottamaan päähän, niin mä annan savumerkkiä. Joo. Ja sitten vaihtaa, kun joo. Ehkä vaan. No näin, tässä ollaan jo saatu rännitykset hyvään käyntiin. Tuppas vaan alkaa piiskottaa tuota vettä ja sinällään ihan hyvältä näyttää tuo ränni vetää nätisti, että pidetään nyt taukoa ja jatketaan sitten tuota hiekan mättämistä. Ja sitten tuli sellainenkin mieleen siinä, että kun joku haaveilee sitten vaikka noista renkihommista, niin siellä on semmoinen kirjoittamaton sääntö, mistä minä pikkusen voin kertoa, että ainakin yksi on sellainen, että kun sinä rengiksi menet, niin kun kaivut tuossa päättyy, niin rännille ei mennä ilman lupaa. Pitäkää se mielessä.
Ja pidetäänpä vähän väliaikatiedotetta nyt tässä. Aloiteltiin vähän syömään tuossa ja siinä alkuun vähän tuo sade meitä piinas tosiaan ja ollaan nyt tämän läjän kanssa jo aika lailla loppuvaiheella, että siinä ei enää paljon ole jäljellä, että meillä tässä nyt vielä tauko vähän jatkuu, että syyä, että jaksetaan vetää tuo viimeinen osio tuosta ja no näin tässä Jansson ja Artsin kanssa tulistellaan ja HK makkaratestihän meillä tässä jatkuu. Minä vetäisin jo pahimpaa hiukoon viimeinen kantapala tässä menossa ja Janssilla toinen lämpiää ja eli HK Kapanos ja Savupekonen, joo. Mitä nyt on kohta paketti, ollaan vetty 2 tyttöön tässä ja en anna ihan hirveästi pestellä. Joo, ei tämäkään ei nyt niinku säväytä kyllä. Sitten semmonen niinku jo aiemmin tuossa tuumalle, että semmonen vähän niinku savustettu niskapala vähän niinku tulee mielikuvana, mutta muuten tämä on vähän aika mitään sanomaton, että vähän niinku vaahtomuovia söisi. Joo. Itsellä tulee mieleen vähän samanlainen, no ei nyt pettymys, mutta semmonen harmitus, kun lauantaina Itä-Häme tulee kotiin, kun se on ohkainen, kun pieru perhana se lehti, eihän siinä ole mainoksia. Mutta kyllä tää nyt ottaa 3. sija. 3. sija näin niinku 4 kamppailijan väliltä. Että. Eli 1. meillä oli se räntsi siellä ja 2. mä en muista. Settari. Niin, mikä se nyt oli se salamit settari on 2. Savupekoni menee 3 ja Orginelli on nyt 4. Vai vaihdatko vielä tuoreeltaan mielipiteitä? Haukkasit just. Ei, kyllä se pysyy 3. No niin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Meillä on tossa vielä muutama maku tulossa, niin katsotaan mihin me päädytään. Hautaa. No niin, sit seuraavaksi onkin maisteltu Kapanossin hapaneeroa ja itsehän tykkään kyllä tulisista ruuista ja näin päin pois, mutta jotenkin se anannossa makkarossa se ei vaan niinku jotenkin se ei vaan yhdisty siihen. Ja alku oli aika hyvä ja näen, että kyllä se kuitenkin, jos nyt haluaa vähän varianttia tuonne makkarakokoelmaa reissun päällä, niin tuommoiset sinne sekaan, niin kyllä se nyt ehkä 3. paikan voi ottaa, että kyllä se hakkaa tuon savupekoni ja originelli, ainakin meikäläisen mielestä. No joo, täällä on taas toinen ääripää, että tuliset ruoat ei ole lähellä sydäntä, mutta aina pitää maistaa ja eikä siinä mitään. Samaa mieltä, ei kuulu makkaraan kyllä tämmönen soundi ollenkaan, että 3. sija nyt tähän hetkeen on semmonen ansaittu, mutta en toista tätä tällaista kyllä niinkö. Toki nälkänsä ottaa vaikka selkäänsä, mutta näillä mennään. 3. sija ja tättärää. Kaveria vähän alkoi itkettämään, että sen verran liikuttavaa tämä on kuitenkin. Polttelee kieltä. No noin vaan. Alkaa olla siinä kohtaa päivä, että pikkuhiljaa niin pistetään pillit pussiin. Mulla on nyt tossa
mattojen rikasteet on tuossa. Sen minä ajattelin nyt tässä vaskailla ja sitten tuossa on tuo yläpään niistä matoista ainekset ja sitten on tuo lauhduttimen tavara on tuossa, niin mä en tiedä, saatan yhdistää nuo 2 ämpäriä tuosta ja saa nähdä. Toki mielenkiinnosta haluaisin kyllä ehkä koittaa pitää ne erillä, että näkee, että onko siellä lauhduttimella asti kultaa sitten, kun tuossa etumaisissa matoissa voi jotain olla jäänyt hyvällä tuuria. Mutta mitäs mietteitä Uki, kultatasku? Jaha. Lisänimi tuli tällä reissulla. Ehkä jossain kohtaa avataan tää tarkemmin. No eikö taas taidettiin sitä vähän jo avatakin itse asiassa jo. Ei, hienosti meni. Ränni toimi todella hyvin ja oli semmonen niinku lepposta meininkiä kolmeen hessuun tässä ja ei, jännityksellä odottaa tuon uuden avauksen tulosta, että vaikuttaa lupaavalta, mutta kohta tulokset puhuu puolestaan, että ei tässä auta sen kummemmin arvutella, kun katsotaan mitä vaskoollista löytyy. Kaivut on nyt päättynyt ja tuohon tulee sitten kohta kuva, että minkälaista saldoa sieltä nyt tuli ja minä vielä tuossa otan kotia ämpärillisen, tuosta yhdisteltiin sitten noita maita, että mitä jäi sitten vielä vaskaamatta. En usko, että siellä nyt mitään mullistavaa seassa on. Lähinnä vaan niiden granaattien ja tämmöisten takia, että niitä sieltä sitten saa poimia. Joo, minusta oli hyvin tuottosa viikko kaiken kaikkiaan, että täytyy olla kyllä silleen niin kuin tyytyväinen. Toki pikkusen enemmän olisi voinut tulla kultaa. Miten se nyt ottaa sitten loppukädessä? Kyllä nämä kokemukset on paljon tärkeämmät kuin se kullan saaminen sitten itsessään. Että kyllä sitä nauttii täällä metsässä olosta yli kaiken. Ja Janssonin osalta haluan kyllä kiittää, että jaksoit katsoa jakson tänne asti. Ja muista tilata kanava, painaa peukkua ja muutenkin seurata meitä sosiaalisessa mediassa. Onkos kultataskulla jotain vielä tähän loppuun? No ei mitään lisättävää, siis hieno reissu ollut kaikin puolin ja uutta mestaa saatiin kuorittua auki ja tossa on lentokentän kokoinen läntti, mikä pitää avata parilla seuraavalla reissulla. Että hyvät fiilikset ja innolla ootan kesän tulevia reissuja. Pari reissua olisi vielä tiedossa tänne Naruskaan suunnille, niin tulta päin, silloin nähdään.